unplayable. Laivassa ei voi laittaa reagia spattua huule. No niin. This is a non-smoking cruise. Mitäs tota... On... Tässä veneessä tossa ylhäällä lukee, että engine, gunit ja turret. Niin pitäisikö tässä olla ase jossain? Nähdään, että tulee tota 2M60 sitä keulata laapajalta. Ja takaa tulee semmonen myrkkykaasu, kun painaa sitä yhtä nappia. Se johtuu Hunterista. Jos sä tökkää sormella napaan, niin kuuluu semmonen kaasu päälle. Voi Johnny Parkaa, kun se on tuossa tuulen alla. Helikopteri vasemmalla ylhäällä. Joo, pupu lensoi. Mä menin keula ohi vestiin. Täristelkää vähän sitä takavasenta sitten, tota, ettei sieltä tuu ketään perään. Idässä on peissi. Takavasen on täystetty. Joo, siljet aina kestä vaan eteenpäin ja karketit sivulle, taakse ei pysty. Valtilla näkee taakse. Käännä niskoja. CK tulee takaisin oikealta. Se tähyilee meitä. Okei. Okay. Se tuijottaa. Joo, hakuvalo näyttää olevan päällä, mutta ei siinä. Mehän ollaan vaan kalastelemassa, jatketaan matkaa. Joo, mä vilkutin sille. Joo, se on hyvä. Näytä jotain virveliä vaikka. Miettikääpä, että jos pitäis olla röllipuku päällä kalastusveneessä, niitä suomuja ei varmaan saisi ikinä pois sieltä sisästä. Viihdeltävä muikun katko. Mieti, kuinka monta jekiä ja muistin tässä saat siihen röllipukuun roikkumaan. Totta, kalamiehen vaan. Oi kettä, kyllä. Varo oikeeta, mennään aika lähellä rantaa. No niin, aletaan lähestyä sitä isoa kylää, niin näyttikää ihan pituusti similleen. Joo, kalastakaa. Sillan jälkeen näkyy laituri, jossa on 3-4 henkilöä. Siellä mahdollisesti pari venettäkin valmiina lähtee. Sillan vasemmalla puolella ei näy. Ja vähän enemmän tuota vasenta reunaa, niin eivät näe tänne meitä niin kauhean hyvin. Vahvistan jo oikean puolen miehiä, niillä on aseet käsissä. Minä en vilkuta niille. Älkää kattiko niitä. Ne tuijottaa meitä. Hunterilla ei onneksi joku kiikar esille. Pystin kirjailemaan niitä baareja. Niin sit baarikierroksella on tässä vaarallaan. Mhm. Yksempäs veneeseen. Muistakaa ottaa paljon valokuvia muistoksi. Ei vittu, tästä tulee semmonen tästä tulee rampo tilanne. Ne ajaa meidän viereen ja pakattaa meidät pysähtyä. Joo, ne kaikki kolme meni veneeseen. Nyt hanaa, shifti pohjaa. Shifti on ollut pohjassa tän koko ajan, että ei mene kovempaa. Laita toinen shifti pohja. Joo, pikavene tulee meidän perään. Joo, keskity vaan ajamaan, jos pakottaa pysähtyä, niin pysähdyttää. Toinen shifti on pohjassa. Sitten me ollaan vaakalassa täällä. Meitsi ei sitä elävänä töihin siihen baariin. Okei, kaikki on turpakiin, makassani puhuu. Pysäätä mene. Ah.
mitä porukkaa te oikein on? Sammuta moottori. Mitäs porukkaa te oikein ootte? On vähän isolla porukalla lähetty kalastamaan. On vähän erikoisen näköiset perusteet siihen kalastushommaan. Tähän aikaan saa hyvin katkarattua täällä uistimella, että lähettiin poikaturkalla tuolta äijämökin ollaan ihan suoraan tulossa. Ai uistimella, kun on vähän kovempaa, kuuluu vähän huonosti. Oltiin siellä metsästelemässä, niin meillä jäi nää metsästyskaavat päälle, lähettiin suoraan kalareissuun. Täällä on kuulemma hyvää katkarattua tähän aikaan vuodesta, saa hyvin tältä jokisvistosta. Vai että katkarapuja. Minkälaista saalista teillä on näyttää sillä? Haluaisitko sä nähdä mun katkaran? Kyllä. Tulisitko sä kyytiin, niin mä voin näyttää. Mahtuuko teidän veneeseen kyytiin? Tää alkaa aika piukas oleen, että saattaa olla, että puhutaan jos tulet. Meillähän on semmonen homma, että täällä on ehkä kaikki oikein paskoja kalastusmiehistä, eikö olla saatu. Ajakaahan tuohon seuraavaan laituriin. Tuossa on toinen vene tuossa vasemmalla, niin katsotaan tää homma loppu. Sinne vaan. Joo, jäljellä se on. Rikki pari, motori käyntiin. Ja nyt te vase. Vase. Joo, siis yritin kääntää niin. Vaatii tehoa, ei se muuten käy. Te pakita oikeelle. Joo, etepässä joo. Vähän hidas. Oh, sitten eteen vaan se. Jarru. Jarrutaan. Kaikki muu pysyy veneessä, mä käyn haastattelemaan tota politsaita. No mitäs, minkälaisia kalastajia te oikein ootte? Mistä te ootte tulos? Koska lähdetään mökille ottaa vähän viina. Se on viina. Kuuletteko te joku mitä täällä tapahtuu? En. Hyvin huonosti. Ei kuulu. Pojat kuiskuttele. Niin, herra komissaario lähti soittelee päämajaa, kyselee meiltä passeja ja jokuhan hukkasi sen saatanan matkalaukun tietenkin matkalla missä se on. Sori, se oli minä. Homman nimi on nyt se, että kaikki tulee ulos veneestä. Ja asettuu riviin tähän. Kaikki ulos veneestä ja riviin. No niin, totellaan kiltisti. Tulkaa ulos veneestä ja tänne. Rantaa rivi. Ai, meillä on laastari. Kuka haluaa laastari? Joo, tiiä sairaan damakee, kun hyppäs veneestä pihalla. Kuka? Kuolen. Tone ottaa vahinko paikka. Tuo, joka tuli minun takana. Kuka kuolee, siilikö? No, hyppäsi veneestä pihalle niin heti. Älä jopa turhaan tuhulat. Älä... Kuka käski hypätä siihen ainoiseen kiveen päälle? Olisi pattunut se M60 ja lahtasi teidän kaikki. En sanonut ääneen peiminä mitään. Soi. Niin se M60 uusi rapala nuisti. Niin. Kyllä. Mä kuulun. No niin, homman nimi on nyt se, että tuolta San Bernardosta tulee tuota sotilasporukka keräämään teidät talteen. Eli teidät on nyt kaikki näillä puheilla pidätetty. Kuit. No. Sitten
ei ollu. Onpas se melkoista kukkalaistusreissulla tämmöstä. Pysykää vaan paikalla ja odottaa. Hei, mitä helppoa? Ai pidä, oikein! Pidä, siili, veneessä on yksi vielä. Vene. Let's go. No niin, älä vie pakit. Älä liikuta vielä. Ennen kuin kaikki on kyydissä. Eas kyydis. Eas kyydis. Lopatut seukka kyydis. Joo, kyydis. Kukaan sanoo, että ei oo kyydis. Nyt on kaikki. Joo. Noni, ei mitään, pakita. M60 on siellä inventaarissa tapa käyttäen, let's go. Luultaisitko te niitä poliiseja? Avaanpa tätä kannalta eteenpäin, aika mä tänne sen koko. Joo, eteenpäin. Oikeelle. Etelä, edessä mutkan takana on joku suvanto, mihin voit päästä piiloon. Oikealla puolella jokea. Okay. Se ei oo kauhean kaukana. Eikö tää oo sieltä? Otetaan päästä ainakin seuraavaan joen haaraan, mistä ehkä voidaan harkita jalkautumista. Eikä oo nyt mihinkään pankissa vai joo? Se on sillä ohi tämä homma. Paljonko sinne on matkaa sinne pisteelle? Pisteelle on matkaa, mutta se, että oltaisiin samassa saaressa kuin se, niin... Meillä on kaksi pari kurvia ja... Ei varmaan 500 metriä. No, joo, okei, ei pääs kartoon. Mistä se sanoo, että potilas menee? Varmaan päämantereilta, kun ei sinä ollu sinä. Sanoiko se San Fernandosta? En minä muista. Pääsi, mutta niitä pitää, jos me nyt päästään molemmat yhdistykset läpi, niitä pitää valita kaksi oikein, että me löytää meidät, jos me keretään niihin. On kyllä ehkä tarantaa. Jarru. Sapputa. Mä kaikki ulos veneestä. Joo, mulla on jalka, jotta luita poikki. No, erikin. Missä te oot? Kaikki suunta 240 tohon mettään siimekseen suojaan. Korjaakohan meidän... Meillä on jalkapuolia täällä makasani. Ota jopa toi hunteri paikkauksen meillä. Oliks sun haamoja? Joo, vuotaa jostain. Oliko niin, että se kakkosryhmä on myös tällä kanavalla? Joo, bravo. Heitä paikataan tällä hetkellä ja jalkaa on poikki. Joo, bravolta puuttuu vaan Hunteri ja Minni tänne mehtarjona. Joo, ollaan se rannassa vielä kuppattomassa. Sielua takaisin sisällä. Survoste. Mistä sä vielä juu tuo? Ajatuksena, kun paikkaukset on tehty, niin lähdetään tota päähuippua pitkin liikkumaan.
Eli tästä otettaisiin suunta kutakuinkin suoraan southwest. Joo, tärkeintä on, että ette kuole, ja toiseksi tärkeintä on, että ette eksy. Pitäisikö kaikki olla samassa tiimissä, niin näkyis tota noin? Ja ei ne ruveta tiimejä väärä päätä sen kummemmin. No, käymme tällä pärjätä. Ei lähetä hajaantuu vaan liikaa. Kun se tietää, mitenkä se näkee kuitenkin. Hajaannutaan. Vieläks vuorotusta? Ette te hajaannu. Ei taida vuota aina. Danny ja Hunter, laittakaa punainen ja Minni Estonen sinin. Mä ompelen nää vielä. Ootteko te vielä kaikki siinä metän reunassa? Suuri osa. Oliko Minni sinin? Kyllä. Haluatko jotain kipulääkettä tai muuta? Jos sitten hajaannutaan, niin otetaan rallipointi tonne. Korkein huippu. 116. Joo, aletaan puhua siis varmaan vähän hiljempaa nyt tästä eteenpäin, vai kuinka? Esperitään. Mielellään. On ketään vielä rannassa, onko kaikki täällä? Täällä on rannassa vielä, mutta ei jopa. Minä myös itse odotan tässä, että kaikki pääsee eremmiin. Täystelen tuota jokin uomaa perässä. Ei oo ainakaan tällä hetkellä ketään häntimässä meitä. Nyt. Ota vasemmas kädessä. Tupakit sammuu sitten, jos ei sammunut jo. Juu, pajahka sä oot siellä valmiiksi, niin joutu ompelemaan mut, mä voin omella itteen. Valmis, missä Minni? Joo, Hunteri valmis. Missä Minni, Juupa? Mä oon jo hoidos. Joo, disregard. Pitikö jotain värejä vaihtaa? Se oli Bravolla. Joo, ei meinannut mennä päälle. Kaikki nyt liikuntakykyisiä. Ei vielä. Mulla on vielä, Minnillä on vielä ompelu kesken, mutta kohta valmis. Vakaa meidän ryhmä on tässä kyllä kaikki, mutta joo, tuolla vähän sivussa. Onks jotain mitä pitää ommella? Tuo Minniä. Minnillä oli jotain. Mä jalkoja laitan. Mä laitoin jopa se. No mä tein jopa. Eli kaikille nyt suunnitelma selvä. Lähdetään tästä päähuippuja pitkin tonne South Westiin. Kartaan tonne suurimmalle huipulle 116. Juu, se Bravo se sai. Miettikö teillä? Me voidaan mennä eillä. Mä voin lähteä itse kärkeen. Mars. Okay. Joo, ilmoittakaa takaa, jos kadotatte, että tää on aika pimeä. Heti ilmoitus, kun no joy, tai no. Muista siili, että Hunter on kaikista painavin. Tää ei juokse yhtä kovaa kuin te. Se kuulosti kehulta siihen asti, että sä sanoit, että se juoksi. Hunteri sanois jäät. Heko ehkä maihin kohta.
suosittelen maastoutua. Ai. Ja seis. Seis, seis. Katti hietä miettikkö. Tuskipa meitä täältä näkee. Varmuus. Don't jinx us. Voisin melkein niin kuvitella, että se laskeutuu tonne meidän perässä veneelle. Joo, meni ohi. Voidaan mennä. Jees, jatketaan. Saat pestä. Onne. Ota kiinni ne ennen kuin ne häviää. Hehe. Missäs makasin menee? Joo, voi jatkaa. Asemalla rakennuksia. Ja ohi. Jonni, näetkö sä ne? Joo, on kiinni. Kohan pysyy vaan perässä minuun. Muistakaa ilmoitella, jos eksitte tai ette näe. Jupaa rakennuksia. Pysyt nyt vaan letkan perässä, seis, lähdet sinne. Seis, joku eksy, seis. Mä oon tässä tämmösen... vaan nyt sieltä rakennuksilta ja kaikki muutkin, jotka saa rakennuksen vieressä, niin tuutta nyt vestiin sieltä. Onnepa Juba. Hyvä. Ketju on pystyssä, liikutaan. Juba ei ole mukana. Juba on mukana. Juba kokee praavan perässä. Tää tulos läpi. Hyvä, liikkuu kaikki mukana. Tuonne ei juoksee puuta päin. Vitsi, mä en näe yhtään mitään. Ai tässä juoksee koko ajan itsekin puuta päin, mutta koitan seurata tätä, mä en arjannetta vaan. Mä kyllä näen aika hyvin täällä pimeässä. Mulla onkin pimeätä, mutta jos sanot, että mä kerkeen tulla, niin sä olet vannut vaan suunnan. Onkohan pysynyt tämän valletkassa? Ei, kyllä tässä käyrällä on, mutta silti näihin voi vielä törmää. Voiko pysähtyä minuutiksi? Ei kun... 10 sekunniksi. 6. 6. Mä veikkaan, että meidän Bravo on nyt levinnyt vähän. Joo, nyt hävis kyllä kärki. Bravo tänne. Tulkaa sauttiin siitä. Mä näen Tetrillä jäässä siinä. Sauttiin vaan. Tää toimis paremmin, jolle porukka sprinttailis siellä edessä ja tekis muuta tällaista. Entäs seis? Vai kuka sprinttailee? Tässä juoksee tässä välissä koko ajan joku, ketä sprinttailee ohittajia. Jonni on ainut, jota mä en näe. Tässä on kyllä paljon muita, että Jonni... Stone out! Noni, väärä, seis. Takas. Jonni on nyt eri paikassa kuin muut. Mä oon tän Bravon kanssa tänne, kun mä lähdin etsimään ja nyt mä en löydä teitä enää. Että lähittekö te nyt liikkumaan siitä, mihinkä pysäytti? Ei lähetty. Mä näin teidät. Joo. Moi, te ootte me... Ootteko siellä Dantlasin luona? Länteenpäin, joo. Mä näen idässä liikettä. Jotain Dantlasin luona, niin suoraan länteen. Joo, mä näen sut. Noni, Stone on mukana. Mennään, meidän pitää hiasta. Meipin läpi. Täällä näen, mäkään näen yhtään mitään. Tää on superpimeä. Niin onko nyt kaikki mukana? Kyllä, Bravo mukana. Noni, liike jatkuu. Nätissä jonossa. Niin, älkää ohitelko ketään toisianne. Tappi tuntumalle, jos jää, niin huuotta sitten. Jos me oltais alusta asti kävelty, niin me oltais varmaan perillä. Oltais vaikka uitu koko matka. Joo. No, nää on näitä. Ei synkistellä. Nyt painetaan. Aivan vankkumaton luotto tuohon kärkeen, että se vie meidät perille. Mä en oo yhtään kartalla, missä me ollaan. Maihin! Ai! Seis maahan. Mit
kaveri, joka kävelee mun eellä, niin on pissannut housu. Miten sä näet, jos on pimeet? Se tuntee. Haise. Haise. Se käytti kättä siinä, kun olitte maassa. Vai käytinkö sä kättä siinä? Kerta se tuntuu. Mhm. Kostee käsi. Seis. Vai. Ei voi löytää semmoista, mitä ne ei näe. Jos niillä on, jos niillä on lännepökiikari, niin se... Joku räjähti. Kuulitteko tätä? Joo, pohjoista kuuluu boks. Onko se meidän vene? Saattaa olla meidän vene. Niin, vuokravene. Niin. Tai sitten me ei saada koskaan, sitä omaa vastuuta. Sitten on taas semmonen helvetimonen tukki. Maihin! Vai! Joo, perratso etelässä. Ääni kuuluu, mutta ei näe. Näkyy tosta raosta. Lensi etelästä meidän yli ja karto etelänpäin oikein. Sitten vissiin jatkuu. Tumaa lihan jumissa tässä satana kukissa. Ja oli oikealta tullutkaan, niin ei tarvi sitä satana halakoa ylittää. Makatsan kuoli. Otan johdon. Ei kuollut. Tuo oli vähän aikaa ihan jumissa sinne ja jatkuu. Voi vittu. Is close. Ja jatkuu. Suunta tällä hetkellä 200. Miten tää järjestys ei saada niinku säilymään? Saa, älä nyt. Älä tuo negaatiota tähän systeemiin. Mä olen seurannut Siili sua tässä koko matkan ja nyt tässä on joku velis. Se johtuu musta, se oli mun syy. Se oli mun syy. Positive vibes only. Mä katson, sä voit sprinttailla niinku 25 pinnaa ajasta tai 30 pinnaa. Sitten tää alkaa nykiltää liike ja sit saatana kaikki eksyy. No mut se oli semmonen niinku vapautus sulle. Jos sä kato sanot vaan suunnan, niin me sprintataan 20 sekuntia sitten pysähtyä. No niin, tässä on nyt tämmönen hyvä männyppi, otetaan tähän koko porukka kanssa. Alfa kuulee kilo. Hienoa, kiva kuulla teidän ääni. Kuin myös. Mitä sinne teille kuuluu? Kovasti pörrää kopterilta ympärillä. Onko kuullut siellä? Ei oo intelia siitä, mutta... Mäki 54. Meeting point. 500 metrin pohjoiseen. Liikettä ja valoja. Ja ryhmä 6. Toistan lyhyesti. Meeting point 500 metriä pohjoiseen. Mäki 54 compound. Valoja. Ja liikettä. Siviiliväestöä teurastetaan. Siellä on varmaan etsintäkuulustelut ja puhdistus käynnissä. Tosi etninen meininki. Seis mai. Jatkuu. Olikos joukossa joilla, joilla on vain menettyjä pistooleja? Ei kellään pitäisi olla. Kellä ei pitäisi olla edes pistooleja mukana, kun se on huijausta nyt tässä vaiheessa. Mie pihisi siltä poliisilta. No sitten, se on sallittu. No, mulla on sitten vasen poliisin Skorpio täällä kädessä. Joo,
meeting-pointti paljastuis. Vittu, tuli vapaa, jos joku eko on vaan. Mitä? Joo, joo. Vitsi. Meeting-pointti näkyy. Näinkö me kuoltiin? Kyllä. Aikamoinen linna. Jännä, kun ei sitä tajunnutkin ole kattomassa. Ehkä ne luulee, että sillä kummittelee. Ne ei ole semmoisia Ghostbuster-tyyppejä, ne pelkää kummituksia. Kuuleeko kiilo, Alfa? Kiilo henkivartija kuule. No niin, me ollaan saavuttu meeting pointin pohjoispuolella olevan metsikön laitaan ja nähdään meeting pointti. Meillä on siihen tämmönen 400 metrin aukee ylitettävänä. Onko teillä ollut siellä minkäännäköistä tähystystä, että onko tässä lähimaastossa nyt näkynyt vihollisia tai muuta liikehdintää? Mäki 54 on se pisin, missä on nähty. Kuitti tälle ja tehdään niin taas, että ryhmä kerrallaan ylitetään aukee Alfa kärjessä ja kun Alfa valmiina liikkumaan. Joo, Alfa liikkuu. Onks joku vitun linna? Ilo Alfa, mistä sinne pääsee sisälle? Pohjois-etelän päästä. Kuit kertaa tohon eteläpuolelle. Ja braava, tulkaa sisälle vaan. Tää on ok. Jaa, me kierretään tuolta oikein, ei kun vasemman kautta, kun tultiin tähän linnaan. Blade Runnerin joukot pitää sillä nyt jonkinnäköisiä puhdistuksia, niin tuolla niin noissa kylissä tuolla pohjoisessa, niin näyttää siltä, että ne, se hidastaa niiden etenemistä sen verran, että jos luuttatte nopeasti, niin pääsette niiden alta pois. Ne kapinalliset odottaa teitä tuolla San Cordobassa tuolla. Siellä on semmoinen iso tuota, niin kuin tolppa, jossa on pallo, golfpallo päällä, semmoinen radioantenni. Eli tuonne San Cordoban golfpallolle, niin sinne teidän pitäisi päästä. Mä otan nyt tuon auton tuosta ja lähden poikkeen tästä mahdollisimman nopeasti, että tuota päästään jaloista pois. Ja huonot uutiset on se, että tuota, ne meidän salakuljettajat jää kiinni. Mä otin kapinallisilta mitä aseita sain. Ottakaa tuosta laatikosta, mikä on auton vieressä, mitä saatte. Niin selvitellään sitä tilannetta. Mutta nyt toistaiseksi vaan tuosta aseet kantoon ja homma jatkuu. Kuitti. Kilo. Ja mä lähetän ton mun henkivartijan jakaalin teidän tueks nytte. Niin sillä on toisin kuin teillä niin vielä omat varusteensa sentään tallalla, niin se suojaa teitä. Kiitos, oli ilo palvella. Eli San Cordoba tuolla, niin sinne.